sen jälkeen, tai en kokonaan, mutta vähän, niin kuuluu ihan tosi kovaa. Niin nyt sen takia mikrofoni on vähän tuolla alempana. Koska jotenkin tuntuu, että kun noita lähtee säätään, niin sit se on jotenkin vielä huonommin. Mut joo, tervetuloa mun videon pariin. Tää on varmaan sellainen aihe, mikä ei ehkä kiinnosta kuin tietynlaisia ihmisiä. Nimittäin kirjat. Mä oon aina ollut se, joka haluaa lukea ja ollut sellainen tosi kiinnostunut kirjoista, mutta mä oon myös aina ollut se, joka ei ollut koskaan lukenut yhtäkään kirjaa, koska keskittyminen. Mun mielestä kirjat on aina ollut ihan tosi kiehtovia ja mielenkiintoisia. Ja jotenkin aina toivonut, että itse olisi sellainen, että pystyisi keskittyä ja oikeasti niinku vaan tiedätkö, ottaa sen hetken päivästä ja lukea sitä kirjaa. Ja sen takia mulla onkin kertynyt todella paljon kirjoja, mihin mä en ole koskaan sen koommin koskenut, eikä just aloittanut silleen, että mä oon lukenut sen ensimmäisen sivun ja se on sit jäänyt sinne kaappiin. Mut nytten, mitä mä sanoisin, en mä uskalla sanoa, oisko eikä vuosi, on tästä alle vuosi, eikä puoli vuotta. No kuitenkin ihan sama. Vuoden ja puolen vuoden sisällä. Mulla tuli sellainen, että hitto, ja oikeesti kun mä aloitin kirjoittaa sitä omaa kirjaa, niin sit jotenkin sen innottamana. Joo, en tiedä onko tää kertonut, mutta siis joo, kirjoitan omaa kirjaa. Mikä on kans sekin hassu, että mä kirjoitin sitä kirjaa tosi pitkälle ennen kuin mä itse koskaan olin lukenut yhtäkään kirjaa, mutta tuleepahan ainakin minun näköinen kirja. Mut joo, siis sen innottamana mä sit jotenkin ajattelin, että hitto, että ihan oikeesti, että ei se keskittyminen voi niin kuin jotenkin päättää siitä, mitä mä teen tai mitä mä haluan tehdä. Ja sit mä ajattelin, että ihan sama, että vaikka mä lukisin yhden sivun kerralla, niin sit mä jätän sen siihen ja sit mä jatkan taas, että mä en niinku sit unohda sitä ja pistä pilleä pussiin. Niin ensimmäinen kirja, mitä mä aloitin ihan kunnolla lukea, oli Dostojevski. Ja täytyy sanoa, että ainakin mulle oli tosi vaikeeta luettavaa. Oli niinku, tää on muuten paksukin. Onko siellä joku, joka on lukenut tän? 515 sivua, mutta mä oon lukenut sen. Oli tosi niinku vaikeeta luettavaa. Ensinnäkin se, että kun on venäläisiä nimiä ja kun on niin vaikea lausua, niin sit ne ei jotenkin jää, mulla ainakaan niinku jää päähän. Niin sit vähän kävi sellaista, kun puhutaan niistä henkilöistä ja sit kun niitä on monta, niin sit ei oikein päässyt perille, että kenestä nyt taas puhuttiin, kun se nimi on jotenkin niin vaikea, tai ne nimet. Mutta muuten tykkäsin tosi paljon. Tästä on nyt muutama kuukausi, kun mä oon sen jo lukenut loppuun, niin minun päälläni en enää kauheasti muista, mutta hyvä kirja oli ja klassikko, joten suosittelen, jos luet tai yhtään kiinnostaa kirjat, niin kannattaa lukea. Välillä oli ehkä vähän sellainen aika niin pitkäveteinen tai sit se
yksi on jäänyt erityisesti mun mieleen, missä päähenkilö Raskolnikov lyö jotain naista kirveellä. Ja se kuvaa sen silleen, että se löi sitä niinku keskelle päähän, että se näytti, että se jotenkin meni se niinku jakauksesta jotenkin tälleen. Ja sit paljon, että apua, että hyi hemmetti. Mut siis se on jännä, että kirjassa sä jotenkin pääset siihen maailmaan paljon syvemmin ja se tuntui tosi raalta. Mä olin, että apua, että mitä mä luen niinku. Mut sitten True Crime videoita mä pystyn kuuntelemaan ihan heittämällä, vaikka siellä olisi miten raasti mitä, niin ei mitään ongelmaa. Et jotenkin tääkin on kirjoissa just ihana, että sä pystyt periaatteessa päättää itse niin paljon, että siellä kuvaillaan ne tietyt jutut, mut sit jotenkin loppua vaan sun omasta mielikuvituksesta kiinni. Mut joo, jos et ole lukenut kirjat kiinnostaa, klassikot kiinnostaa, niin ehdottomasti suosittelen Dostojevskia. Vaikeata luettavaa, mutta hei, jos mä pystyn siihen, niin pystyt sinäkin. Sitten Dostojevskin kanssa otin samaan aikaan lukuun vuonna 1984 kuulin, kuin olikohan Reino Nordin jossakin, en muista mistä, mutta jossain haastattelussa ne puhui tästä kirjasta ja herätti mun mielenkiinnon ihan toden teolla. Niin sitten heti tilasin sen. Ja tämän lukemiseen ei kyllä kauaa mennyt. Tääkään ei nyt mikään kauhean old oo, mut sit tää oli taas niinku helpompi lukusta. Niin se kyllä. Sitten meni tosi nopeasti. Mut joo. Tää lukeekin, että kenties kaikkien aikojen luetuin poliittinen thrilleri. Edelleen upea lukemisen arvoinen kirja. Helppo nostaa kaikkien aikojen merkittävimpien ja vaikutusvaltaisimpien kirjojen listalle. Suosittelen. Tässä oli hirveästi. Ja koska mun muisti taas on tällainen, niin en hirveästi pysty kertoa tästä kirjasta. Mutta jos oot ihminen, joka on periaatteessa ollut tietoinen tai just herännyt tai heräämässä tai heräämäisillään tähän maailmanmenoon ja kaikkeen siihen, ja siis just siihen, että kaikki ei ehkä ole sitä, miltä näyttää, ja kaikki ei ole sitä, mitä meille niinku syötetään, niin ehdottomasti lukemisen arvoinen, siis niinku todella, että me ostaa, suosittelen ehdottomasti. Tästä nyt puuttuu varmasti jotakin, koska muistan ihan varmasti, että oon lukenut, koska mä oon nyt lukenut, mä oon oikeasti lukenut kannesta kanteen kirjoja, joten tässä ei voi olla kaikki jossain tuolla, mutta tässä on nyt nämä, mitkä nyt tällä hetkellä on. Joo, no jo nyt niin ne luetut. Ja nyt tällä hetkellä mulla on 3 kirjaa menossa. Mä näytän ne ihan kohta, mutta mun täytyy eka kertoa Scarlet, sellainen jäätävän paksu kirja. Mulla on se ollut tuolla mun kaapissa 1,000,000 vuotta ja mä oon aina miettinyt siitä, että mä haluan lukea sen näin. Mut mä en niinku tiennyt oikein mikä se on, ja sit mä vähän niinku googlettelin sitä, niin se on jatko-osa Tuulen viemään kirjalle. Ja sit mä sitä etin kissoja koirien kanssa ja mä vihdoin sen löysin ja tilasin. Ja olin aloittanut sen ja olin aika pitkällekin
sen jatko-osan. Mut joo, nyt näihin, mitä tällä hetkellä on menossa tämmöinen sisältö. Jäljet. Tää kertoo ennen kuin mä luen tuolta, että tää oli Helena tai Helen joku suomalainen taidemaalari ja hänen elämästä en oo siis päässyt vielä loppuun, mä oon lukenut vasta. Let me show you. Vasta tämän verran, eli en voi vielä kertoa kirjasta sen enempää kuin että kertoo suomalaisesta taidemaalarista. Ja siinä alussa oli ainakin vähän sen lapsuutta. Ja nyt ollaan siirretty sitten Ranskaan. Mutta mä oon just tällainen, että mun pää ei oo koskaan missään mukana. Tääkin on jonkun aikaa ollut mun kaapissa. Ja sit jotenkin niin kun tää kirjan nimi oli vaan sellainen ja sit tää kansi, mikä jotenkin houkutteli mua lukemaan. Ja sit vasta kun aloin lukemaan, niin tajusin, että okei, että tää on ihan niinku tällaisesta taiteilijasta kertoo ja anteeksi sivistyksen puutteeni, mutta ennen sitä en ollut koskaan edes kuullut tai varmasti on kuullut, mutta ei ole jäänyt millään tavalla mieleen. Ja nyt itse asiassa, jos sen ihan hirveästi valehtelen, niin Ateneumissa kävin katselemaan tauluja, maalauksia taideteosta, niin siellä on sitten hänen taidettaan esillä. Ainakin muistaakseni sellainen maalaus kuin haavoittunut tai joku tällainen. Oli hieno taulu. Mut joo, tämä on siis kesken. Sanotaan, että ei ehkä mikään lemppari, mitä nyt on lukenut hirveästi, mutta siis ihan mielenkiintoinen ja siis aion lukea ehdottomasti loppuun. Että semmonen. Sitten no siis jos tää kahvila, niin mun siellä entinen pomoni oli ostanut mulle joululahjaksi. Musta on ihan tosi ihanaa, että jotenkin kun mä oon niinku hänelle kertonut, että mä yritän lukea ja mä oon niinku lukenut jotakin pientä jo ja tälle, että mä oon tosi kiinnostunut niinku lukemisesta. Niin hän sitten oli ostanut tai hankkinut tai antanut mulle tällaisen. Tämäkin on jäätävän paksu. Apua. Tässäkin on haastetta. Yksisarvinen Kari Uttrion kirja. En ole aikaisemmin kuullut. Oon aloittanut tän. Täällä on jostain sotureista ja bla bla bla. Toinen on soturi, toinen on runoilija. Kaksoset syntyvät keskellä jäämerta, varttuvat nuorukaisiksi vasta löydettyessä Viinimaassa ja ilmestyvät sieltä 1000-luvun sekasortoiseen Eurooppaan mukanaan hämmästyttävä unikornus, yksisarvinen. Tän oon aloittanut vasta ihan pienen verran on kerennyt sitä lukea, mutta vaikuttaa myös tosi ihanalta. Tääkin on ehkä sellainen vähän kuin toi Raskolnikov, että on vähän silleen itselle vaikeata luettavaa. Tässä ei niinkään ole sellaista vaikeat nimi, mutta se teksti on jollain tavalla sellaista. Mä en
ymmärrä kirjoista vielä yhtään mitään, mutta oisko nää sit jotain kaunokirjallisuutta tai sellaista, tiedätkö, että se on vähän sellaista, ei kaunokirja, mikä se on, onko se just sitä? Kertokaa siis sellaista. Voi että, kun mä en osaa, kun ei tää lue. No mut kuitenkin, että on tietyllä tavalla vähän sellaista niinku vaikeeta luettavaa, että ei oo sellainen niinku selkeä, mutta siis vaikuttaa tosi hyvältä ja todellakin tuun lukemaan loppuun myös tämän. Ja sitten sain joululahjaksi mun rakkaalta ystävältäni. Siis tästä kirjasta mä oon ihana niin kymppi fiiliksissä. Tästäkään en oo aikaisemmin kuullut. On ollut sivistyksessä puutteita, mutta siis mä oon lukenut nyt yli puolet, no tää ei oo ihmeen paksu, mutta kuitenkin luettavaa riittää. Yli puolet lukenut ja silloin kun mä tän avasin, niin mä hetken päästä ajattelin, että mä vähän ypistelen, kun mulla on kirjoissa vähän sellainen, että täytyy vähän selailla ja lukea sanasia ja lukea täältä, että mä sit niinku jossain vaiheessa aloitan sen silleen niinku kunnolla. Niin niin sit mä aloitin lukea tai jotain siinä ja sitten siis pari tuntia vaan niinku meni. Mä uppouduin niin täysin, siis aivan täydellisesti tähän kirjaan ja tästä on nyt niinku pari päivää. No tänään mä en oo nyt lukenut ollenkaan, mutta aion. Nyt tippu toi. Muistankohan mä enää missä mä olin, voi elämänsä. No kuitenkin. Niin uppoiduin aivan niinku kympille. Siis sopii jotenkin täydellisesti mun henkilökohtaiseen elämään ja siihen, mitä mä käyn tällä hetkellä läpi. Tän elämäni maailmankaikkeuden ja kaiken kanssa. Niin tää on täydellinen. Ja ehdottomasti suosittelen siis ihan joka ikiselle. Mä en nyt jaksa lukea koko takakantaa, mutta tässä on tällainen pieni lainaus. Kun haluat jotain, koko maailman kaikkeus on. En osaa lukea. Oon mä ihan oikeesti lukenut. Kun haluat jotakin, koko maailman kaikkeus auttaa sinua saavuttamaan sen. Ja siis musta toi on. Siis mä alkaa melkein itkettää, musta jotenkin niin. Jotenkin ihanasti sanottu ja niin ihanasti ajateltu. Ja mä uskon siihen myös, että niin se on. Että jos sä haluut jotain oikeesti tosi kovasti, niin kyllä se maailmankaikkeus on sun puolella. Ja välillä se voi tuntua siltä, että ei niinku todellakaan, koska sitten tulee esteitä, tulee vaikeuksia, vaikka mitä. Mut jos sä ihan oikeesti taot, niin lukekaa. Ihan oikeesti lukekaa tää. Sitten se eessä lukee, että kaunis tarina magiasta, unelmista ja aarteista, joita etsimme liian kaukaa, vaikka ne ovat aivan silmiemme edessä. Ja mä oon nyt lukenut sen niinku yli puolet tästä. Mutta tää on tehnyt niin iso vaikutuksen jo nytten. Ja täällä on takana sitten hänen kirjoittamia kirjoja. Niin siis tää on Alkemisti, on tän niinku kirjan nimi. Niin täällä on tosi paljon
mielessä, mitä te olette lukenut. Ja varsinkin, jos olette lukenut jonkun näistä, mitä tässä näytin teille,